Moikka! Mä tulin tekemään videopostausta. Oletteko muuten huomanneet, että mä sanon joka videon alussa tahalteen videopostausta? Heippa! Tulin tekemään videopostausta. Heippa! Mä tulin taas tekemään videopostausta. Heippa! Tulin tekemään videopostausta. Heippa! Mä tulin tekemään videopostausta. Heippa! Tulin taas tekemään videopostausta. Tulin taas tekemään videopostausta. Tänään mä esittelen mun joululahjat ja mun ja Antin yhteiset joululahjat. Kulata saatiin tietenkin. Yllättäen kaikki on syöty. Mä sain ite vaan tän suklaarasian. Tuntuu, että ennen ollaan saatu enemmän, mutta ei se oikeasti haittaakaan, kun ne pursuu jo korvista se suklaama, kun mä tykkään enemmän salmiakista. Ja sit me saatiin Antin kanssa vielä semmonen suklaalevy ja konvehtirasia, mutta nekin on jo syöty. Saitteko te paljon suklaata ja ootteko jo syönyt kaikki? Ja pursuuko jo korvista? Sitten me saatiin leffalippuja tohon Riksun leffateatteriin. Nää on voimassa tonne heinäkuun asti. Siellä se leffateatteri on. Sitten mä sain C-vitamiinia. Tää on ihan tosi hyvä makusta. Otankin yhden. Tätä saa ottaa yhden päivässä. Ja mä oon syönyt näitä jo ihan pikkutyttönä. Iskä antoi mulle aina näitä silloin. Ne on tosi hyvän makuisia. Sitten mä sain pinkit tämmöset. Suihkusaippua ja kosteutusvoide. Mä menen nyt testaan tätä suihkusaippua. Lakkoja. Mä lakkasin tällä kynnet eilen. Nyt on tämmönen ihana pinkki. Mulla ei tää väris pinkki, eikä mulla tämmöstä lakkaa ollut koskaan. Musta tää on kultasta, kimaltelevaa. Sitten sai meikkipussin. Täällä on aika pieni, mutta tänne mahtuu tärkeimmät meikit. Mun mielestä on tosi kaunis. Tämmönen kultainen ja siinä menee tommos pikkikuvio. Sitten mä sain Antilta nää Adidaksen kengät. Nämä on tosi hyvät. Mulla on jumpas nyt taukoa ollut pari viikkoa, tammikuussa taas alkaa, niin sit pääsen näillä jumppaamaan. Ne mun vanhat on ihan todella suokeat. Mä oon näin kotona tehnyt, niin nämä on niin ihanat jalkaan, tosi hengittävät ja ei nouse kantapää. Vaaleanpunainen sydän. Mulla ei muuten oo takis heijastin, että tää on ihan hyvä. Tuki. Nyt on takissa heijastin. Sitten Hissanpennut seinäkalenteri. Mulla oli tämmönen samanlainen nyt tää 2014 vuosi. Nyt on 2015 vuodelle tämmönen samanlainen. Mä laitan tän tohon meidän keittiön ilmoitustauluun. Joka päivälle kirjoitettavaa. Tämmönen vihkokalenterijuttu. Pinkki. Tosi monet muuten näistä mun joululahjoista on pinkki. Päivä. Heinäkuu 2015. Sitten ehkä mun paras joululahja.
Mokka master. Sitten me saatiin eteiseen matto. Ja arpoja, jos me voitettiin 68€. Tässä oli mun kaikki joululahjat. Kertokaa, mitä tykkäsitte joululahjoista ja saitteko jotain näitä samoja joululahjoja kuin mä sain. Ja kertokaa, mitä te saitte. Pistäkää peukkuu ylös, jos tykkäsitte tästä videosta ja mut saa tilaakin tuolta. Hey!